Kaikki merkittävä muutos organisaatiossa vaatii oppimista. Jotta voitaisiin suunnata toimintaa oikeisiin asioihin, niin pitää ensin olla jaettu ymmärrys niistä yhteisistä tavoitteista, joita kohti kuljetaan. Jotta se huolellisesti valmisteltu strategia ei jäisi sinne hyllyn päälle pölyttymään tai kalliiksi kalvosetiksi, niin kannattaa ehdottomasti ottaa kaikki mahdolliset keinot käyttöön, joilla tätä ymmärrystä voidaan siellä organisaatiossa lisätä. Mukaan lukien tietysti nykyaikaiset digitaaliset jalkauttamisen välineet. Ihan ensiksi kannattaa huomioida, että digitaalisia työkaluja voi käyttää jo strategian valmisteluvaiheessa, tai mikä tahansa teidän muutos onkaan. Voidaan esimerkiksi yhdessä tehokkaalla työkalulla kerätä muuttuneeseen toimintaympäristöön liittyviä havaintoja siellä organisaatiossa, jolloin syntyy jo tässä yhteisen valmistelun vaiheessa ymmärrys siitä, että tällainen muutos on välttämätön. Missä tahansa muutoksessa on tietysti ihan olennaista tukea, sitouttaa ja kouluttaa esimiehiä. Mikäli muutosviestintä jää sinne jonnekin ylätasolle, mutta sitten siellä esimiesten päivittäisessä käyttäytymisessä ja sitä kautta tiimin arjessa ei tapahdu mitään merkittävää muutosta, niin silloin ei tietenkään voida myöskään olettaa mitään kauhean merkittäviä tuloksia siltä muutokselta. Niinpä kannattaa panostaa siihen, että toteutetaan kohdennettua viestintää ja koulutusta sinne esimiehille, jotta heillä on kyky toteuttaa se läpivienti. Ja lisäksi esimiesten käyttöön voi tarjota esimerkiksi tällaisen esimiehen henkilökohtaisen tavoitteiden toteuttamisen työkalu. Yhtä lailla on tärkeää, että muutos ankkuroidaan siellä tiimeissä. On tärkeää, että ne viestit kulkee samanlaisina läpi koko organisaation, mutta jokaisen tiimin arki on vähän erilaista ja siksi täytyy löytää just ne tavat ja ne päätökset, joilla se muutos menee sitten sinne kunkin tiimin päivittäiseen työhön. Tätä varten meillä esimerkiksi on digitaalinen tiimityökirjaratkaisu, joka tarjoaa ne samat perusviestit, ohjaa sitä tiimikohtaista keskustelua ja sitten toisaalta tarjoaa myöskin paikan, jossa ne päätökset voidaan dokumentoida. Eikä pidä unohtaa sitä meidän yksilöä. Muutoksessa on tosi tärkeää, että yksilö pystyy sitä omaa osaamistaan kehittämään ja siksi kannattaa tarjota yksilöille mahdollisimman monipuoliset oppimisen mahdollisuudet, joiden tulee sisältää myös mahdollisuus sellaiseen oppimiseen, jota oppija voi tehdä milloin tahansa ja missä tahansa, työpäivän aikana tai sen ulkopuolella. Minkälaisia digitaalisia työkaluja teidän organisaatiossa on hyödynnetty muutoksen jalkauttamiseen? Olisi tosi kiva kuulla niistä enemmän tuossa alla ja jatkaa keskustelua.